niin vahvasti Suomi tätä peliä hallitsee. Seuraavat miehet ovat sitten lauteilla jo. Sieltä painaa Juha-Matti Aaltonen laidasta sisään, joko alkaisi Aaltosella kilistä. Ei ollut lähelläkään, sanoi entinen mies, että ei kolahti tolppaa, mutta hieno laukaus. Juha-Matti Aaltosen seuraava näyte, edelleen kolahti. Joo, se tuleekin tässä, mikä kolahtaa tolppaan, ja sitten seuraavassa vaiheessa hän pääsee sitten laukomaan ja sen nappaa sitten maalivahti Haugen kiinni sieltä peliin. Tätä se rännin, jossa Juha-Matti Aaltonen on vastassa. Sitten sinne tulee myöskin Immonen, siellä on myös Komarov, kiekko keskialueen puolelle. Sitten on Niskala, ei pääse kiekkoon. Takaa tulee sitten Mats Hansen, pelaa keskustaan, joko nyt tulee maali, ei tule, mutta jäähy tulee jälleen. Kyllä Suomen peli on aivan sekaisin. Sieltä ajaa tällä kertaa sitten Kenandre Uulimp läpi ja tällä tavalla todella rankkari Kenandre Uulimp pääsee karkuun ja suomalaispelaajista Komarov joutuu koukkimaan ja kyllä siellä kädet ovat pään päällä pystyssä ja näin ollen Kenandre Uulimp, hänellä tilaisuus tehdä nyt sitten avausmaali. Nyt tarvitaan Vehasen loistotorjuntoja ja niinpä tämä 22-vuotias Leksandin pelaaja liikkeellä ja harhauttaa loistavasti ja pistää kiekon häkkiin ja Suomi saa nyt kyllä valtaisaa kyytiä ja nyt pitää kyllä leijonamiehistön herätä ihan uuteen uskoon tässä pelissä. Kenandre Uulimp 1-0 Norjalle, kun 3.56 on pelattu ottelun toista erää. Kyllä Suomen peli on ollut ihan karmaisevaa katsottavaa myös tässä erän alussa, niin kuin tässäkin nähtiin, että norjalaispelaaja pääsee karkuun sieltä. Komarov koukkii hänet nurin ja sitten tyylipuhdas harhautus. Siinä pienen liikkeellä Vehanen polvilleen ja kiekko häkkiin. Ja nyt tarvitaan kyllä todella sitten ihan uudenlaista ryhtiä Suomen ylivoimaa pelaamaan. Immonen, Kapanen, sitten siellä on Granlund ja puolustuksessa Välivaara Niskala. Niskalalla on hyvä kuti. Muistatte Venäjän ottelussa, kun Niskanen latasi komeasti viivalta Suomelle maalin. Tasoitusmaali 2-2. Peliaikaa 14 minuuttia toista erää jäljellä. Granlund katselee sitä syöttötilaa, antaa loistavasti siihen. Ja komea on maali ja komea on kuti. Granlund näyttävä syöttö Jarkko Immoselle ja poikittaisyötöstä Immonen lataa komeasti. Se oli hieno ylivoimamaali ja tätä, jos mitä Suomi tarvitsee. Vain 19 sekuntia ennättää peli vanhentua, kun jälleen Granlundin maagiset pelilukutaidot tulevat oikeuksiinsa. Upea poikittaisyöttö ja siitä pääsee Jarkko Immonen lataamaan suoraan. Ja Immonen lataa siitä turnauksen 6. maalinsa ja 8. tehopinnan. Mutta loistavaa on Mikael Granlundin syöttö. Jälleen näette, kuinka Granlund katselee, odottaa siinä, kun Immonen menee paikoilleen ja Immosen komea laukaus lähtee välittömästi neljoon levällään kuin ne kuuluisat Jokisen eväät ja sieltä tulee hieno veto, joka ohittaa norjalaismaalivahti Lars Haugenin. Peli on 1-1. Äärimmäisen tärkeä maali. Aaltonen edelleenkin Koivulla varmasti on jalka vähän siellä pipinä, eli nimenomaan Eerikki Koivulla ja Suomella ei pitäisi olla mitään hätää, koska siellä ei pysty Koivu pitämään edes mailalla kahdella kädellä kiinni ja loistava syöttö maalin eteen ja kiekko maaliin. Noin se survotaan sinne väellä ja voimalla niin kuin pitääkin. Toinen ylivoima maali ja siinä Suomi antaa nyt kylmää kyytiä, koska Eerikki Koivu ei pysty pelaamaan siellä maalin edustalla ja näin Suomi iskee väellä ja voimalla niin kuin pitääkin tässä vaiheessa pelin 2-1 ja toinen ylivoima maali välittömästi perään. Kiekko toimitetaan maalille ja Tuomo Ruutu tällä sieltä 6. maalinsa. Todella arvokas ja tärkeä maali Suomelle tämäkin, Tuomon 18 maajoukkueen maali ja 6. tässä turnauksessa ja vielä kerran sama tilanne. Suoraviivaisesti kiekko maalin eteen. Mikko Koivu antaa loistavan syötön sinne ensin Pesoselle ja kun Pesonen ei siinä onnistu, niin sieltä takaa tulee sitten Karolanan mies ja napauttaa kiekon häkkiin ja peli on Suomelle 2-1. Vielä kerran loistava syöttö, sieltä tulee Koivulta ja sitten Tuomo Ruutu ja pistää kiekon varmasti Välivaaraan. Tässä erässä ei ole kyllä torjuntoja paljon Haugenille tullut, joten pistäkää laatta reppuun, niin ei tule nyt tämänkään jälkeen niitä torjuntoja. Granlund lähtee peliä taas tuttuun tapaan pyörittämään. Immonen liukuu sinne paikalle, vetäjä paikalle Granlund. Ei ainakaan vielä löydä Immosta sieltä uudelleen, vaan pelaa sitä Välivaaran kautta. Välivaara, joka lähtee sinne maskin pelaajaksi. Granlund, eli on pienenä sitten laukaus lähtee ja kyllä kulkee kuin se entisen neidon ajatus, nimittäin aivan identtinen maali. Jälleen Granlund imaisee siitä norjalaisneljältä vähän liikkeelle ja Jarkko Immonen liukuu sinne tutulle paikalleen ja kyllä toimii nyt ylivoima. Loistavasti rakennettu kuvio jälleen ja Jarkko Immonen lataa siitä jo turnauksen 7. maalinsa ja antaa kyllä hurjaa näyttöä ylivoimalla, että täältä pesee ja niin pesee myöskin Granlundilta. Katsokaa kuinka hän rauhassa odottaa, että Immonen on siellä paikoillaan ja Norjan neljä ei oikein pysty tekemään mitään ja Granlundin syötöt tapsuvat kohdalleen ja etukulmasta jälleen häkkiin ohi Lars Haugenin. Kyllä on Immonen, kyllä on Granlund.
käytännössä koko erän loppuun pelaamaan ylivoimaa, ellei maalia värkkää. Jaakola. Nyt olisi tilaa sieltä jälleen Komarovilta tulla. Ja Komarov tuleekin Norjan alueelle sieltä nopeasti ja poikittain loistavasti. Ja seuraava paikka ja komea maali! Ja se on myöskin historiallinen maali, koska maalintekijä on Jani Lajunen. Leo Komarov antaa loistavan syötön ja nyt alkaa Suomi mennä menojaan. Näin historiallinen maali, koska 20-vuotias Blues-pelaaja tekee uransa MM-kisoissa ensimmäisen maalinsa ajassa 38-29 ja laatta laitetaan varmasti talteen. Näin ensimmäistä kertaa tosiaan MM-kisoissa oleva Jani Lajunen toinen ottelu hänellä näissä kisoissa. Ja nyt menee kiekko sitten häkkiin. Loistava Komarovin syöttö ja Lajunen hieno painon siirto. Ja nyt alkaa näkyä kyllä Norjan puolustuksessa. Nyt alkaa näkyä se, että eivät oikein papat jaksa enää. Tullefsen vietiin siinä aivan sivuun. Ja Lajusen hieno nosto rystypuolelta ja peli on komeat siis turnauksessa 7+2. Suomi on 4 maalistaan 3 tehty ylivoimalla.